Niin, se olisi sitten tiistai aamu. Mites maanantai-ilta meni? Meillä oli pienet pipparut tässä ja tollasta. Ja otettiin olutta ja sitten vähän viinaa tossa. Ja nyt on semmonen kaljainen olo tällästä. Joo. Kyllä se tästä pikkuhiljaa tää tiistai aamu tästä käynnistyy. Ja eilen meni mukavasti kahteen asti tommosta ja ei tullut kuvailtua mitään videoa eikä mitään tollastakaan sitten. No. Mitään sitten tommostakaan, niin kyllä se lämmintä piisaa. Tälle päivälle aurinko paistaa oikein kirkkaalta taivaalta. Täältä kun kattoo, niin ei oikein pilviä missään. Ihan niin kirkasta taivasta kuin olla ja voi. Tällästä. Ja sit tossa lukasin Facebookista, että siellä olisi Tampereen miitti tulossa. Nyt on, tänään on 2. päivä, eli keskiviikkona huomenna. Minä en pääse sinne. Tällä kertaa en pääse. Muuten ehkä olisin tullut, jos olisin päässyt. Olisin voinut harkita. Mutta nyt kun olen täällä mökillä, niin täältä niin vaan tulla. Tällästä, niin ei nyt tällä kertaa jää väliin. Tässä ja kyllä se tästä niin kuin lähtee tää tiistai käyntiin tästä, niin ei tässä sen kummempaa, eli hyvin on mennyt tässä ja tällaista krapulasta on, tai kännistä on selvitty ja krapulassa mennään ja tällaista, ja katsotaan miten tää ilta vie tuo tullessaan tässä ja on kyllä kaljainen olo ja tämmöstä, eilen pienet pipparot ja tällaista pientä tähän päivitykseen, kun olette ottanut videoita perusti, kun eilen ei tullut kuin se aamuvideo, aamuiset videot vaan. Maanantai iltapäivä ja ilta meni mukavasti kahteen asti, meni ihan näppärästi. Ja ei tässä sen ihmeempää, että tulin vaan tähän sen aamuisen, että täällä hengissä ollaan ja selvitty krapulasta ja kaikki on ihan ok. Ja eli tällaista. Eli joo, tossa justiin aamulla hetki sitten lukasin sitä, että olisi keskiviikkona 23. päivä heinäkuuta, eli nyt keskiviikkona Tampereen miitti, mutta ei, tällä kertaa en pääse. Eli olen siitä, joo, jos joku ootti, että mä olisin paikan päällä, niin nyt voin sanoa, että nyt tällä kertaa en pääse. Katsotaan seuraavalla kerralla sitten, kun niitä uudestaan miittiä tulee, niin jos sitten pääsen paikan päälle. Mutta nyt ei sitten, ei tässä sen läpyskän ihmeempää tässä. Eli mä nautin auringosta ja yritän selvitä krapulasta ja tällaista, niin katsellaan taas ja näkyillään taas. Eli ei mulla sen ihmeempää mulla oo, eli tästä se jatkuu vielä tästä ja nyt mennään tiistaita ja katsotaan miten tää viikko on mennyt. Viikko on lähtenyt upeasti käyntiin, niin katsotaan tästä sitten eteenpäin. Eli ei mulla sen ihmeempää oo, kun katsellaan taas ja näkyillään, niin kuin just sanoinkin, ja kyllä se tästä, niin ei muuta kuin näihin aurinkollisiin ja pilvettömiin tunnelmiin täältä.